Gymstick on maailman menestykseen noussut suomalainen kuntoiluväline. Sen suosio perustuu välineen yksinkertaiseen toimintaideaan ja monipuoliseen liikevalikoimaan. Gymstickia on myyty jo lähes 500 000 kappaletta ja se on voittanut useita kansainvälisiä palkintoja parhaana kotikuntoiluvälineenä ympäri maailmaa. Jos haluat välineen, jonka avulla teet helposti, turvallisesti ja monipuolisesti lihaskuntoharjoittelua milloin ja missä vain, valitse Gymstick Original. Gymstick Original on tangon ja vastuskuminauhojen yhdistelmä. Olennaista on helppo vastuksen säätö. Helpolla ranneliikkeellä kuminauhoja kierretään tangon ympärille vastuksen lisäämiseksi ja vapautetaan vastuksen vähentämiseksi. Välineellä voit tehdä muun muassa kuntosaliharjoittelusta tuttuja vapaiden painojen harjoitusliikkeitä ylävartalolle, keskivartalolle ja alavartalolle. Parasta Gymstick-harjoittelussa ovat monipuoliset yhdistelmäliikkeet, jotka kehittävät tasapainoa, liikkuvuutta ja lihaskuntoa yhtä aikaa. Gymstick-harjoittelu vahvistaa myös keskivartalon lihaksia. Gymstick-jumppakeppi sopii erinomaisesti kotikuntoiluun, kuntoutukseen, urheilulajikohtaiseen harjoitteluun sekä ryhmäliikuntaan. Ja sitä voivat käyttää nuoret, ikäihmiset, urheilijat ja kuntoutujat yhtä hyvin kuin tavalliset kuntoilijatkin. Gymstickejä on valittavana 5 eri vastusvaihtoehtoa oman tason mukaan. Kevyt vihreä vastus ikääntyville ja kuntoutukseen. Keskiraskas sininen vastus aloitteleville naisille ja nuorille. Raskas musta kuntoileville naisille ja aloitteleville miehille. Erittäin raskas hopea kuntoileville miehille ja superraskas kulta urheilijoille. Gymstick Original sisältää DVD:n, jossa on 3 eri tasoista harjoitusohjelmaa. Mukana tulee myös liikejuliste ja säilytyskassi. Lisää Gymstick Original liikkeitä löydät sivuiltamme www.gymstick.com. Valikoimissa on myös teleskooppi Gymstick, jota suosivat erityisesti paljon matkustavat kuntoilijat.